Mikä vituttaa ihmisiä liian paljon saanut? Ei tarvi mitään muuta kuin nörkinaamaa vetämistä sinne. Ei täällä, täällä ei pysy edes kannut. Ei se vittu pysy. Kohta lähtee pieni poika vittu, niin mä tempasen vittu sen tonne ihan suoraan vittu. Toi ihan täysin paskana muuri. Pingvinni mutta lahti. Mut mä en kerro kellekään mitään, että minä muuri. Vittu mä oon vituttaa. Muutenkin talo auringon juttu. Ja sitten kato, mä saan tää katsota. Siis mä saan ihan suoraan nyrkki tuli oikealla kädellä. Ainoa, että mä vasen. Naps! Vittu. Mun paras ystävä. Vittu, mä en aina koskaan anteeksi. Vittu, mä oon täällä. Vittu, mä kuukotan sen vittu. Mä en aina koko saa.